Tervetuloa Kynnys TV:n uuteen ohjelmasarjaan Kalle Nojatuoli. Ohjelman toimittavat Kalle Könkkölä ja Heini Saraste. Tervetuloa, Heini. Kiitos. Ensimmäinen vieraamme on Tuomas Tuure, joka on Kynnys ry:n kehitysyhteistyösihteeri. Tervetuloa, Tuomas. Kiitos. Miksi, Tuomas, valitsit punaisen nojatuolin, etkä vihreätä? Niin, tää oli vaikea elämä on täynnä tämmöisiä niin kuin haastavia valintatilanteita. Lopulta me päädyttiin sitten, että punainen oli lähempänä, ja jos kävelee huonosti, niin silloin sitä on tapana istua siihen tuoliin, ja ne on niin kuin vähiten askelia. Tämä on tämmöinen hyvin pragmaattinen ratkaisu. Selvä, tämä vaan moni ihminen määrittelee toisen sen mukaan, minkä värissä tuolissa istuu. Sä olet, Tuomas, tunnettu hauskana miehenä. Olit se jo pikkupoikana hauska? Minkälainen pikkupoika sä olit? Mullahan on siis varhaisdementia siinä mielessä, että mulla ei oikeastaan minkäänlaisia muistoja mistään, mikä on tapahtunut yli 4 vuotta sitten. Et sinänsä mä oon tosi paljon kuulopuheiden varassa. Mutta mä luulen, että sen tyyppinen kokemus, minkä moni jakaa, on se, että tähän vaikuttaa hirveästi kasvuympäristö ja se, minkälaisiin sosiaalisiin piireihin ajautuu ja sitten miten ehkä niissä toimii, että mä oon joidenkin ihmisten kanssa käynyt tästä keskustelua tavalla, että vaikuttaako yksilön erilaisuus tai vammaisuus tai mikä vastaavallinen ominaisuus siihen, miten suhtautuu muihin ihmisiin. Ja sitten se on minusta mahdoton sanoa, että ehkä se on jollain lailla semmoinen tietty tavallaan opittu malli toimia, että panostaa ikään kuin omiin vahvuuksiin. Jos ne vahvuudet ei voi olla fyysisiä, niin niitä on pakko olla jotain muuta. Mutta sitten toisaalta mä väitän, että se liittyy enemmän kaikki tämmöinen mun ehkä perhetausta oli sellainen, missä käytettiin, tai siis oli niinku semmoinen ympäristö, missä oli oikeastaan pakko käyttää huumoria jotenkin, niinku, koska siis oli paljon ihmisiä ja niinku. Sulla oli hauska perhe. No se on kyllä niinku hyvin tulkinnanvarainen kysymys, mutta oli niinku, jos on niinku paljon sisaruksia jos on vanhempia sisaruksia ja silleen, jos on pihapiirissä väistämättä pieni, niin sitten jotenkin selvitäkseen siitä kaikesta, niin on varmaan pakko olla aika niin kuin kestävä huumorintaju. Ja sä oot kertonut sieltä, sä kävit Riihimäellä koulussa, niin sä oot kertonut useampikin otteeseen sieltä muistoja, jotka on niin kuin aika jäänyt mullekin mieleen. Miten sä puolustaudut esimerkiksi, tai minkälaisen strategian sä otit, kun sä menit yläasteelle? Niin siis tää on tämän tyyppiset kysymykset on musta, että on hirveän vaikea. Mä en ole koskaan oikein tykännyt siitä, että ihminen lähtee kertomaan, miten muiden pitäisi toimia tai määritellä, että tämä on oikea tapa olla tässä ja tuo on oikea tapa tehdä tuota, koska kaikki on niin hirveän yksilöllistä ja kaikkien elämänpolut on vaihdellut ihan hirveästi. Mä oon jonkun verran ystävien kanssa käynyt keskusteluja siitä, että prosentuaalisesti vammaisia tai ylipäänsä erilaisia Suomessa, se oli se sitten ihonväri, mikä tahansa muu, tämmöinen erilainen ominaisuus nykyäänkin, niin nehän voi johtaa siihen, että todennäköisyys joutua koulukiusatuksi on Suomessa prosentuaalisesti suurempi. Se ei ole mikään, mua ei ole ikinä koulukiusattu, mutta mä en silti ole halunnut ehkä lähteä vetämään sellaista, että se johtuisi jotenkin, enemmänkin se johtui siitä, että ympäristö, jossa kasvoin, oli niin kuin tämän suhteen aika hyvä. Eli mä kävin semmoisen kouluun, missä oli kuitenkin niin kuin semisti hyvä ryhmähenki, eikä siinä tavallaan niin kuin tehty, mutta tavallaan erilaisuutta oli kieltämättä ympärillä siis hirveän vähän. Mähän siis en kohdannut muita vammaisia ihmisiä varmaan 15 ikävuoteen mennessä juuri ollenkaan. Et mulla itse asiassa ei ollut mitään vertaistukikokemusta, että siinä oli tavallaan pakko sopeutua, että jollain lailla siihen tottuu, että sai erityishuomiota, jolloin se on sitten pakko kääntää voitoksi, mutta tavallaan eikä mä sanoin sen strategian, että jos on millään lailla poikkeava tai erilainen, niin on pakko tutustua kaikkiin, myös niihin, jotka päätyy tarkkisluokan kautta jonnekin siis nuorisokotiin, siis niin tämän tyyppiseen jengiin. Mä muistan siis semmoisen, että sä olisit sanonut Kynnyksen kahvipöydässä, että mä katselin sieltä laidalta ja liittouduin sitten rakkareiden kanssa. Joo, siis muistanko mä väärin? Joo, vähän tuohon tyyliin, joo, kyllä kieltämättä, että tavallaan ei voi valikoida omaa seuraansa ja sitten tavallaan pitää olla mä luulen, että aika vähän tämän tyyppistä selviytymistrategiaa, että tavallaan etukäteen jo hahmottaa, mitkä on ne niin kuin
omat potentiaaliset heikkoudet ja sitten tutustuu, niin kun, jos tutustuu kaikkein niin kun, todennäköisempiin koulukiusaajiin ennen kuin niistä tulee semmoisia, niin sitten ei itse, että suojelee itseään. Että on itse jännä, koska eihän pieni lapsi siis, niin kun, tai pieni lapsi tai nuori jonkin niin 13-14 vuoteen toimii ehkä niin suunnitelmasti ja jälkeenpäin ajatellut, että se oli semmoista niin alitajusta reflektointia, vaistonvarasta, tämmöistä ehkä jonkunlaista selviytymistrategiaa. Mä oon parilla muulla ihmisellä ollut vähän vastaavanlaisia ajatuksia. Mutta mä en silti sit ole halunnut lähteä oikeastaan näistä koskaan tämän tyyppisistä asioista puhumaan julkisesti, koska mulla on tosi paljon niin kun, jopa siis niin kun näissä piireissä tullut vastaan sellaisia vammaisia ihmisiä, joilla on tosi niin traumaattisia koulukokemuksia, ja tavallaan sehän voi olla niin kuin ihan mäijähä kysymys myös. Jollakin nyt vaan niin kuin voi käydä ihan surkeammin, ei päätyä semmoiseen ympäristöön, joka voi itse tehdä sille mitään. Niin sitten se on hirveän vaarallinen tie musta lähteä sille, että jotenkin näin, toimin näin ja näin. Jotenkin niin kuin se on ylimielistä. Ja että et halua antaa ohjeita. niin, just näin. Mitenkä hei vamma vaikuttaa sun elämässä nyt? Mun mielestä yksilön vammaisuus, niin kuin kaikki muukin on niin kuin, se on osa identiteettiä. Siis niin kuin se vaikuttaa tavallaan, niin kuin, että enhän mä olisi minä. Me ollaan tässä joidenkin kanssa puhuttu, kun keskustellaan siitä, että haluaako vammaiset tulla parannetuksi tai jotain, niin mä luulen, että semmoiset tunteet voi olla yleisempiä semmoisen ihmisen kohdalla, joka on ollut tavallaan niin sanotusti jollain lailla normaali ja sitten vammautunut jollain lailla, koska on se tavallaan muistijälki, että okei, palataan tänne pisteeseen Y, palataan pisteeseen X, jossa toimii kaikki, mutta tavallaan kun mä oon aina ollut tämmönen, niin sitten se on niin kuin hirveän vahvasti osa, että mä en oikeastaan voi kuvitella, että enhän mä olisi tavallaan enää minä, mun koko identiteetti olisi varmaan ihan erilainen. Että en mä kyllä täällä varmaan olisi, jos mä en olisi, mä vähän veikkaan. Mutta itse asiassa niin, se kieltämättä tässä olisi käynyt niin hyvin tai hyvin huonosti. Ja hyvin huonosti. Niin kuin, positiivisella tavalla niin, että siis saa tietynlaista positiivista niin kuin ehkä huomiota. Mä oon aina ollut siis tykännyt esiintyä ja jollain lailla, tai niin kun, mutta se mä vedän, että se itse ei liity vammaisuuteen, vaan se on vain yksi luonteenpiirre. Mä oon aina tykännyt saada huomiota ja esiintyä ja tutustua uusiin ihmisiin, niin siinä on tavallaan se, että mä niin jollain lailla saan positiivista erityishuomiota, mä pääsen esiintymään usein, ja kun mä on jossain ihan, mä en esiinny mitenkään niin kuin, edes niin kevytmielisissä merkeissä, mä olen niin kuin, tavallaan vähän niin kuin asiantuntijaroolissa, niin jää mieleen helpommin jotenkin, että jos mulla on sama viesti kuin jollain toisella puhujalla, niin mulla saattaa niin kuin parempi mahdollisuus saada se perille. Varmaan moni muukin poikkeava, siis se voi olla myös niin kuin, jos on musta esiintyjä, niin se vaikka 8 valkoisen joukossa, niin se jäisi paremmin mieleen. Siis negatiivisella tavalla niin kaikkihan on ihan hirveän vaikeaa koko ajan, että siitä ei jätä niin kuin kivaa ole. Että tänäänkin kun mä tulin tänne, niin mä oon siis tarponut tuolla pitkin lumipolkuja, meinannut kaatua, sitten kun mä yritän taksia, se taksi ei meinaa pystyä ajamaan niin kuin mäkeä ylös, kun se on tänne lunta, terveisiä vaan Pekka Saurille, että eihän se siis, että, niinku, että ulkoa kaiken, että tavallaan, niinku, että yhteiskunnan kannaltahan parasta olisi se, että vammaiset pysyisivät kotonaan, että se tuntuu, että kaupunkisuunnittelu yrittää oikein kannustaa siihen ja nämä palvelut, että on niinku vaikea liikkua, vaikea kävellä, vaikea yltää mihinkään, siis ihan nämä, niinku, me ollaan siitä joskus keskustellut, mä väitän, että niinku, mä oon aika niinku, vakaviakin väittelyjä käynyt ihmisten kanssa siitä, että missä vaiheessa on hyvä käyttää mitäkin apuvälineitä. Mulla on ollut siis semmoinen periaate, että mä en haluaisi kulkea vielä päivittäin pyörätuolla niin kauan kuin mä pystyn kävelemään edes jonkun verran ihan vaan siksi, että silloin mä pakotan itseni vähän liikkumaan. Ja me oltiin se juuri Kalle sun kanssa, kun me oltiin yhdessä Yhdysvalloissa, ollaan oltu ja mä oon käyttänyt skootteria, niin mä oon kokenut, että se on jopa petollisen mukava, että sitten kun sä annat itselle sen luvan, niin sitten mä pelkään. Ilman sitä skootterisuutta olisi jäänyt nähtävyydet näkemättä. Mutta sitten, että uskaltaako tehdä asiat itselleen riittävät. Mä ehkä uskon vähän sellaiseen, että itseään pitää myös haastaa. Et nyt mä oon oikeastaan saavuttanut ehkä semmoisen kompromissitilanteen, että niin kuin kesäisin ja sisätiloissa tää on helpompaa, mutta kyllä niin kuin talvisin mä joudun kävelemään myös todella vähän ihan vaan, koska mä en uskalla, koska jos mä vaikka kaadun, niin mähän voin kuolla, niin mä en halua ottaa mitään riskejä. Et ehkä se on se, jos miettii tällä hetkellä, miten se rajoittaa mua kaikkein eniten, niin siis tässähän niin kuin, varmaan niin kuin kaikki, jotka käyttävät keppiä, jakaa sen saman, että joutuu oikeastaan miettimään, ja se on tuottaa niin kuin aina etukäteistressiä, kun on vaikka joku tilaisuus tai tapahtuma. Että tietysti pyörätuolissa istuva, joka on
täysin pyörätuolissa miettii, että pääseekö siinä, kun sinne pääsee sisään. Ja sitten mun kaltainen ihminen miettii, että uskaltaako minnekään lähteä. Tai siis silleen, koska siis se on ihan 100 metrin kävely voi olla sille hengenvaarallinen riski. Niin vaikka se olisi kuinka kiva tapahtuma, niin sitten jos... Ja niin kun että joutuu puntaroimaan, että onko se sen väärti. Ja sitten semmoinen, että asiat on vaikeita, niin tämä on semmoinen kokemus, minkä ainoastaan muut voimakkaasti rajoavat, ihmiset puuttuu käsitaitoa vastaavaa pystyy jakamaan, että jos joku asiat, jotka voisivat olla helppoja, ovat vaikeita, niin se raivon tunne, minkä se aiheuttaa, mä Heinille kertonut sen. Hyvin elävästi sen. Et mä olin Genevessä mennyt hotellihuoneeseen, joka oli mulle myyty vielä sille esteettömänä. Ja ensin kun mä pääsen huoneeseen, siellä niin ovi pamahtaa takana niin kiinni. Sitten se, mihin se kortti pitää syöttää, että sinne tulee valot on niin korkealla, että mä en saa sitä korttia sinne, että se on säkki pimeä siellä huoneessa. Sitten kun mä saan hakattua sen niin, että henkilökunta tulee auttamaan, niin mä en pääse kylpyammeeseen. Sitten kaikki valokatkaisijatkin on niin korkealla, että mä en saa niitä. Sitten sänky on pedattu, niin ei jaksa vetää. Kaikki, mikä voisi olla yksinkertaisesti helppoa, on vaikeaa. Se on se, että varmaan Kallekin niin voi jakaa sen jossain määrin se ajatuksen, että se ei niinkään haittaa, että joku asia, joka on, tai haittaa vähemmän, että asia, joka on kaikille vaikea, on vaikea. Mutta se, että kun tietää, että asiasta voisi tehdä ihan samalla vaivalla helppoa, mutta silti se on vaikeaa. Siinä on se kynnys, vaikka ne ei pitäisi olla, niin se tuottaa semmoisia niin kuin epätoivon raivon puuskahduksia. Se on niin kuin vihan kokemus. Hei, mennäänpä vähän toisiin asioihin sun työelämästä. Mikä sai sut kiinnostamaan kehitysyhteistyöstä? Sehän on sun päätyös nykyään. Joo. Kehitysyhteistyötyyppiset kysymykset, jossain määrin jo on ollut sitten myös näitä, mikä on mun ehkä semmoinen oma ammatillinen kuva, että yhä enemmän saisi tehdä niin kuin tutkimus- tai kartoitustyyppistä työtä, koska näissä asioissa, missä me liikutaan tämä kenttä, niin sitä on tutkittu ja selvitelty hirveän vähän, että meillä on hirveän vähän niin kuin perustietoa. Mullahan se lähti siitä, mä kiinnostuin kansainvälisyydestä ennen, että olisiko se ollut niin, että mä vedin ensimmäisen tämmöisen ryhmämatkan ulkomaille. Mä olin varmaan abiturientti silloin, olisiko ollut 2006, joo, 18-vuotiaana kyllä. Ja mä aloitin Simon kanssa yhteistyö jo silloin. Eli mä olin henkilöstövaihon keskus, josta on itse asiassa henkilöstövaihon keskuksesta on kyllä aika paljon hyvää sanottavaa. Siellä oltiin hirveän valmiita tukemaan aika niin kuin ammattitaidottomien nuorten ihmisten kansainvälistymishankkeita. Mutta tämä ei liittynyt vammaisuuteen. Ei, liittyy, että mulla oli vammaisia mukana jo silloin. Ja sitä kauttahan mä jouduin sitten kynnykseen, olisi 2007 puolella, jossa mä keskityin juuri näihin, tämä alkoi niin kuin kansainvälistymiskysymykset. Mulla oli se, että vammaisten nuorten pitäisi kansainvälistyä mahdollisimman paljon, koska siinä on yhtenäinen kansainvälinen vertaistukikokemus plus se, että se kasvattaa ihmisten kapasiteettia tehdä itse asioita. Ja sitten oli iso juttu, oli se, kun Bulgaria ja Romania tuli Euroopan unioniin. Ja koska Itä-Euroopan vammaisten tilanne on ihan kauhea, siis se on edelleenkin mun mielestä aika surkealla tolalla. Meillä on paljon EUn ulkopuolisia maita, joissa asiat on paljon paremmin. Sehän alkoi siitä, että Simo silloin kiinnostui ajatuksesta, että erilaisin vaihto- ja toimintaohjelmin lähdetään tukemaan vertaistukikokemuksilla Itä-Euroopan nuoria vammaisia. Ja sitten Kallehan yhdisti mut, olisiko ollut 2008, Kapkapanan ja Toovaan, joka toimi silloin Sofiassa, toimii nykyään tuolla Turkissa pääsääntöisesti. Ja Kapkan kautta me ruvettiin tekemään ensimmäisiä ohjelmia, ja sitten se johti tähän nyt meidän ensimmäiseen Bulgaria-hankkeeseen. Me vietiin, olisiko ollut 18 nuorta Suomesta, kävi Bulgariassa, sitten niitä tuli tänne, sitten se johti taas Romaniaan, sitten oli Tanskan kanssa, sitten oli Irlannin kanssa, siitä tämä kansainvälistyminen tavallaan lähti. Ja sitten siitähän kiinnostus, koska siitä ei ole enää niin pitkä askel, koska kehitysyhteistyö tai kehityspolitiikka, vaikka niitä usein luullaan, niin sehän ei ole mitään tähtitiedettä, se on aika yksinkertaisia niin kuin käytännöllisten ongelmien ratkaisua ja suunnittelua, niin siitä lähti sitten tämä mahdollisuus käydä Bosniassa. Kävinköhän, olisiko 2009 ensimmäinen? Se oli mun ensimmäinen matka, joo. Ja sitten Bosnian kautta, kun se meni hyvin, pääsi mukaan hankkeen raportointiin, suunnitteluun, kaikkea niin kuin käytännön työhön aika varhaisessa vaiheessa jo, niin siitä se tavallaan lähti. Sitten Bosnia johti ensimmäiseen Afrikan-kokemukseen, Milloin sä olit Etiopiassa? joka oli 2010. Eli aika vähän. 3 vuotta tulee kohta, joo. Mitä sä olet nähnyt paljon erilaisia ihmiskohtaloita ja tilanteita ja suomalaisen näkökulmasta ihan yksinkertaisesti surkeita tilanteita.
Miten niin kuin siinä säilyttää toivo ja pystyykö sen säilyttää ja niin kuin mikä siinä, niin kuin mikä se auttaa niin kuin jaksamaan siinä? Tässä on monenlaista oikeastaan, niin kuin, että se mikä tuo siis, niin kuin, pitäisi kaikille tuoda optimismia on se, että tavallaan kaikki tilanteet, mitä näkee, oli ne sitten niinku hankalia tilanteita, siis miettii missä kaikkialla me ollaan oltu, siis toimittu siis Kosovosta Venäjälle, Afrikkaan, niin eihän Suomi nyt ole tosta niin kaukana, että jos olisi tullut Suomeen, jos nyt matkustaisi ikään kuin aikakapselilla Suomeen tuohon 30-luvun puoliväliin, niin se olisi hyvin samankaltaista, että eihän se niin kuin ole mikään säädetty Jumalan ies, että sen niin kuin pitää olla näin, vaan se on... Suomessa oli 1800-luvun nälkävuodet. Juuri näin, Suomessa oli 1800-luvun nälkävuodet, siellä oli kaikkihan niin kuin enemmistö monista niin vammaisista kuoli ihan sairaanhoidollista syistä vielä tuonne niin 50-luvun alun itse senkin jälkeen. Ruotsissa steriloitiin vammaisia vielä tuonne 90-luvun puoliväliin, että eihän se ole niin, että jotenkin tässä itsestään ovat nämä länsimaat, että sehän on nimenomaan vaatinut työtä. Eli siis Suomessahan poliittinen vammaisliike heräsi vasta, no Kalle nyt oli niin kuin avainhenkilöitä, että tavallaan että vammaiset, Invalidiliitto, joka on järjestänyt kuntoutumisasioita, mutta tavallaan poliittinen, että se, että vammaiset itse vaikuttaa poliittiseen päätöksentekoon ja lobbaa omia asioita, ja nimenomaan itse, eikä siis siten, milloin sä rupesit näkemään tätä, että pitää toimia myös poliittisen vammaisliikkeen kanssa, että minkä ikäinen sä olit silloin? Mä rupesin toimimaan poliittisesti ehkä noin 15-14-vuotiaana. Olisinko mä silloin rähtänyt, mutta mä olin silloin kiinnostunut mä olin kiinnostunut just kehityskysymyksistä, globaalikysymyksistä ja tämmöistä kansainvälistä jutuista vähän jo silloin myös näistä sosiaaliturvaa. Mä olin vihreiden nuorisoliitto, olisiko mä ollut ehkä 15-16-vuotiaana, että sitten semmoinen vakavampi poliittinen toiminta alkoi vasta, kun mä olin 17. Oliko se luonnollinen sitten vihreät, oliko se sulle itsestäänselvyys vai harkitsitko kokoomusta tai vasemmistoliittoa? Joo, siis siinä oli oikeastaan semmoinen, mä olin aina hirveän aktiivinen kaikessa, mä tykkäsin kaikenlaista vaikuttamistyöstä, mä olin kaikkien oppilaskuntien nuorisovaltuustoja, tein Riihimäellä silloin, mä olin 16, kun mut valittiin ympäristölautakuntaan Riihimäellä, ja sitten olin siinä pari vuotta, se opetti vähän sitä kunnallisen päätöksenteon perusteita, ehkä sitten siinä oli oikeastaan semmoinen, että mulla oli hirveän vaikea ajatella, että kun ongelmahan on se, että vammaispolitiikka tai marginaaliryhmät on oikeastaan se niin kuin avainsana tässä. Että jos ajatellaan niin kuin jotain siis jos joku ajattelee marginaaliryhmää, niin silloin se todennäköisesti ajattelee myös vammaisia. Ja vammaiset ei ole koskaan siinä niin kuin mainstreamissa, siinä niin kuin pääasiana. Että sitten kun meillä on tavallaan työntekijäpuolueet ja työnantajapuolueet tai niin kuin agraaripuolue, niin tavallaan kun vammaiset oikeastaan, niin kuin, että vihreät lähtee, niin kuin vihreät ei missään nimessä ole niin kuin, vihreät ei välttämättä ole hyvä, vaan vähiten huono, koska siis on tilaa marginaaliryhmiä, mutta kuten Kallekin tietää, niin myös niin kuin näissä piireissä pitää jatkuvasti vääntää, että oikeastaan ehkä niin kuin semmoinen negatiivinen asia on se, että tavallaan mitään saavutettuja etuja ei oikeastaan ole. Ainakin mulla on vähän semmoinen olo, että ellei asioista koko ajan pidetä meteliä, niin niitä niin kuin lähdetään systemaattisesti heikentämään, että jotenkin se on vähän turhauttavaa, että niin kuin toivoisi, että jos saavutetaan sosiaaliturvan tai esteettömyyden suhteen asia Y, niin sitten se niin kuin paranisi myöhemmin, mutta se on pikemminkin niin, että koko ajan pitää niin kuin olla barrikaadeilla tai sitten se otetaan pois, että tämä on niin kuin ehkä semmoinen, mikä on turhaa. Mennään vielä siihen kehitysyhteistyöhön, että mikä on sinun, kerro jotakin, mikä on vaikuttanut sinun paljon, sun näkemyksiin tai kokemuksiin, vai vaikuttaako mikään? Eniten on se, että vie itsensä, se mikä tuottaa eniten vaikeuksia on ehkä toimia siinä ylä- ja alatason välissä. Eli tavallaan mehän ollaan mukana, jos miettii, että toimitaan me sitten Afrikan unionin tai Suomen ulkopuolella isoihin rahoittajiin, jotka liikkuu hirveän jotenkin, tuntuu liikkumaan kaukana siitä arjesta. Tai ihan niin kuin tavallaan suomalaisia organisaatioihin, missä pohditaan just, että onko tämä kvantitatiivinen indikaattori nyt niin kuin tärkeämpi kuin tämä tai tuo. Ja sitten mennään aivan sinne ruohonjuuritasolle, missä ihmiset on kuolemassa nälkään. Niin tavallaan miten jotenkin liikkua sen välissä, koska myöskään yksilöitä ei yleensä voi auttaa.
pääsääntöisesti yksilöitä ei voi koskaan auttaa. Joten se, mikä tekee on kaikkein vaikeinta, on se, että kaikki muutokset tapahtuu hirveän hitaasti. Et jos me tehdään hirveästi töitä, pitkin, tavallaan, että käytetään oikeastaan niin kuin paljon aikaa, ja Kallekin käyttää ihan hirveästi aikaa tähän, ja loppupeleissä me autetaan joitakin tuhansia parhaimmillaan ihmisiä näiden järjestöjen kautta, mutta sekin on tilanteessa, missä vammaisia voi olla yli miljoona. Eli tavallaan, miten hyväksyä se, että että juuri koskaan ei voi auttaa yksilöä, ja voi auttaa vain osaa, mutta sitten toisaalta, että mä en myöskään tykkäisi semmoisesta niin jotenkin antaa olla, se on vähän sama kuin suomalainen vaikuttaminen, että semmoisesta, että koska kaikkea ei voi tehdä täydelliseksi, niin sitten ei tehdä mitään. Että jotenkin niitä tehdään, niin sitä tehdään mihin pystytään, ja se mikä minun on eniten ehkä niin vaikuttanut on se, että mä oon niin päässyt opiskelemaan tavallaan kehitykseen liittyviä kysymyksiä. Mä oon toiminut jonkun verran näissä suomalaisissa kehitysjärjestöissä, myös edustanut niissä vammaisjärjestöjä, eli että miten vammaiset voitaisiin ottaa huomioon niin kuin isoissa kysymyksissä, koska ongelmahan on se, että vaikka me tehdään hirveän hyvää työtä, niin me tehdään pientä työtä. Vammaisjärjestöt kaikkiaan Suomessa, Pohjoismaissa käyttää joitakin kymmeniä miljoonia, mutta tavallaan jotkut tahot käyttää miljardeja. Eli tavallaan se niin kuin mun mielestä isoin asia, missä me voidaan saada muutos aikaan, on se, että ne, keillä on eniten rahaa ja vaikutusvaltaa, ottaisi just lähtökohtaisesti vammaiset huomioon työssä. Se olisi se suuri hanke. Kyllä. Ja semmoista, että uskot se rehellisesti niin kuin siihen, että löytyy niin kuin aito yhteisymmärrys ja sydämen sympatia niin kuin köyhän maan vammaisen ja rikkaan maan vammaisen ihmisen välillä? Uskon, joo. Mun mielestä vammaiset on siis me jaetaan tavallaan se sama kokemus, että enemmänkin se on sitä toivottomuuden torjuntaa, että oikeastaan siitä, mistä mä oon oikeastaan vähän huolissani, on se, että sitten kun tavallaan kuvitellaan vaikka Kallen sukupolvi tai iäkkäämmät ihmiset, jotka muistaa kaikkein huonoimmat ajat Suomessa, jää pois. Entäs jos meillä olisi vain 90-luvulla, että mistä syntyy silloin se muistikuva, jossa mennään sinne ja kerrotaan, että ei meilläkään 60-luvulla ollut esteettömiä junnia, ei meilläkään 70-luvulla ollut esteettömiä vessuja, nyt meillä on. Että tavallaan nythän itse asiassa voi käydä jopa niin huonosti, että jos asiat on liian, että ongelma on, että jos etäännytään, eli mä ymmärrän tuon niin kysymyksen asettelun, mutta sitten toisaalta ne jokapäiväiset ja sitten myös sen tuominen. Mä luulen, että se on tuonut monille niin kuin kehitysmaissakin, erityisesti suomalaiset vammaiset naiset on siellä, koska mä uskon, niin kuin, tämä sukupuoli on näissä aika tärkeä asia, että kun suomalainen kertoo, että silläkin on vaikeuksia, että vaikka kuinka menisi olla länsimaissa ja menisi hyvin, niin se ei ole helppoa, että tavallaan siitä ei koskaan tulekaan helppoa, että ei luoda sellaista, että tulee kehitys ja se on tarkoitus olla helppoa, se helpottaa, mutta juuri tämä, että jokaista asiaa pitää silti taistella yksi kerrallaan ja se on niin hidasta ja tavallaan, niin kuin, että jos halutaan joku niin kuin kynnys pois, se voi vaan, että tavallaan se on kaikkein raskainta se niin kuin asioiden hitaus, että herra jestas sentään, meillä on niin kuin yksi yliopistohanke, missä silloin 10 vuotta opiskellut ihmiset ja niillä on nyt ensimmäistä kertaa vessa. Siis 10 vuotta yksi vessa. Että tavallaan tämä on se niin kuin viedä itsensä sinne alatasolle. Tämä on sun mielestä tärkeää, että vammaiset itse on mukana? Niin, siis se on se niin kuin, se on se pääsyy, miksi mä luulen, että mä toimin tässä viiteryhmässä, missä mä toimin. Että mä oon kritisoinut jo vuosia sitä, että vammaisten oma rooli on aika vähäinen. Se näkyy siis valtionhallinnossa, se näkyy jopa suomalaisissa vammaisjärjestöissä. Et jos menee moniin isompiin suomalaisiin vammaisjärjestöihin, niin niissähän on lähinnä niin terveitä ihmisiä töissä. Et vaikka niin vammaiset miettii, että miksi meidän ääni ei kuulu ja miksi vammaiset ei ole niin hyvin töissä, mutta silti annetaan ne työpaikat niin terveille ihmisille. Sitten mennään suomalaisiin ministeriöihin, kun mä olin harjoittelussa ulkoministeriössä, niin mä havaitsin, että siellähän ei ole ikinä talossa ollut yhtään vammaista työntekijää, meillä ei juurikaan ministeriöissä ole vammaisia, että tavallaan tässä asiassa Suomi ei siis oikeasti menesty kovin hyvin. Muissa Pohjoismaissa on enemmän vammaisia töissä, USAssa on enemmän vammaisia töissä, Britanniassa, Kanadassa ja Saksassa on enemmän. Että oikeastaan niin siinä, että vammaiset on itse vammaisjärjestöjen hallituksissa, vammaiset on itse vammaisjärjestöjen työssä, niin siinä Suomi on siis oikeasti jäljessä. Suomessa on jotenkin
mä oon tätä varmaan puhunut näiden vanhempien toimijoiden kanssa pitkään. Mä en ihan täysin ymmärrä itsekään, mistä se juo. Mä oon yrittänyt... Se on mielenkiintoinen kysymys. Niin, mä oon 10 vuotta yrittänyt ymmärtää, mistä. Mä en tajua, mistä se juo. Mä en pysty selittämään täysin, mistä se johtuu. Mä pystyn esittämään vaan näitä valistuneita arvauksia. Ja se, miksi se on kehityspolitiikassa ihan äärettömän tärkeää, on, että jos suomalainen vammaisjärjestö tai muu menee ulkomaille ja menee näyttämään, miten asiat tehdään, niin se esimerkin voima, kun sinne menee itse vammainen ihminen näyttämään, että hei, vaikka olemme vammaisia, me tehdään tätä, tai hänellä on tämä rajoite ja hän tekee tuota, sehän on just sitä niin kuin se ei niin kuin enää ole vaan se työ, vaan se on myös se niin kuin esimerkki. Että sehän on kauheinta, mitä voidaan tehdä, jos lähdetään vaan terveitä eksperttejä näyttämään. Että näin. Hei, tässä Kalle sitä kysyy tätä, että minkä takia vammaiset nuoret on nykyään niin passiivisia. Niin, se on hyvä kysymys. Mutta mikä olisi hyvä vastaus? Mun mielestä siis siinä on monia syitä. Mä oon itse tehnyt paljon, mulla on tietysti paljon muita vammaisia nuoria ystävinä. Siinä on niin muutama syy. Mä itse epäilen, että jollain lailla mä koen, että ehkä erityiskoulut on jonkinlainen syy, että erityiskouluista tulevien ihmisten niin kuin koulutustaso ei ole kovin hyvä. Et meillä on yliopistoissa, korkeakouluissa, meillä on hirveän vähän vammaisia. Katsot, vammaiset arkkitehdit, juristit, insinöörit pistetään Suomessa samaan huoneeseen, niin ei siinä kovin isoa kokoussalia tarvita. Meillä Voisiko sanoa, että Etiopia meitä edellä? Jopa. Niin, Kalle tietää erityisesti, että Yhdysvaltoihin verrattuna, niin tämä on niin kuin iso ongelma täällä, että vammaisia ei näy missään, koska vammaisia osaajia ei ole. Jotenkin tässä on tämmöinen musta vähän niin kuin ikävä, mähän on vaan maalikko, mutta ikävä itseään vahvistava kehä, että vammaiset nuoret ei hakeudu korkeakoulutukseen tai saa hyviä tutkintoja. Sitten he jää eläkkeelle. Sitten eläkejärjestelmät ja sosiaaliturvajärjestelmät, tässä on kyllä niin kuin suomalaisen järjestelmän suuremmat ongelmat on sellaiset, että joko olet töissä tai et ole töissä, että nämä niin kuin osa-aikaisen työkyvyn ja tämmöiset kysymykset on hirveän vaikeita. Meillä sosiaaliturva on kankeaa. Sitten kun ei ole sitä osaamista, niin ei, että jos on fyysinen rajoite eikä ole korkeaa osaamista, niin eihän sitä pääse töihin, koska ei niin kuin toisaalta ei ole sitä vaadittavaa koulutusta näihin ei-fyysisiin töihin. Ja sitten toisaalta on fyysisesti niin rajoittunut, ettei voi mennä näihin tavallaan duunarihommiin. Et siinä se lukko sitten jää. Ja sitten vammaiset on mun mielestä vähän kilttejä. Et siis monissa mä oon organisaatiossa nähnyt, missä vammaiset olisi voinut rohkeammin itse päättää, että kun meillä on tämä koordinaattori, niin palkataanpa siihen vammainen. Kun meillä on tämä nuoriso-ohjaaja, niin palkataan siihen vammainen. Että monissa niin kun organisaatioissa Suomessa oli se sitten ministeriö, kunta, vammaisjärjestö, muu sosiaali- ja terveysjärjestö, niin jos siellä joku hoitaa vammaisten asioita, niin pääsääntöisesti se on terve. Eli tämmöistä militanttia vammaisliikettä tarvitaan Suomessa enemmän. Niin mä olettaisin. Hei, nyt ruvetaan päättämään tätä keskustelua, mutta yksi tärkeä kysymys on vielä jäljellä. Missä on Tuomas Tuura 20 vuoden kuluttua? Mikä sun on näkemys ja haave ja visio? Se riippuu aika paljon myös muista ihmisistä kuin minusta, mutta jos haaveethan sun ihan omia. Haaveet on omia. Jos mä oon hengissä, niin mä toivoisin, mun se suuri näkemys on se, että vammaisia pitäisi olla sekä kolmannella sektorilla että valtionhallinnossa. Että tavallaan tähän vaikuttaa myös se, että miten muilla menee. Että jos mä näkisin, että muut ottaa suurempaa vastuuta, kanssa ihmiset ottaa suurempaa vastuuta järjestöpuolesta, voisi itse olla enemmän kiinnostunut hallintoa, että mun tavoite olisi, jos kaikki menisi hyvin, niin toivottavasti työskennellä ulkomailla vielä pidempään ja mahdollisesti siis ulkoministeriö on mun mielestä kaikkein kiinnostavin ympäristö siinä suhteessa, että mitä voisi tulevaisuudessa tehdä, mutta se riippuu myös sit siitä, että mitä muut haluaa, koska toisaalta jos muut ihmiset saa sillä sektorilla myös enemmän aikaa, niin voisi ajatella, että itse keskittyy siinä vaiheessa myös tähän järjestöön, kun tavallaan on hirveän vaikea valita järjestöpuolen työ, mutta tavallaan siis kyllä tämä niin kansainvälisen vammaispolitiikan kenttä on kyllä hirveän kiinnostava, että siinä on niin järjettömän paljon hyviä vaihtoehtoja. Jollain lailla mä haluaisin olla mukana siinä, että me saataisiin, mitä mä tuossa aikaisemminkin sanoisin, että tavallaan niin kuin vaikutusvaltaiset tahot, oikeasti vaikutusvaltaiset tahot kiinnostuisi näistä kysymyksistä enemmän. Et erityisesti siis olisi työmarkkinajärjestöt, ministeriöt, Punainen Risti, maailman terveysjärjestö, EU, että tavallaan ongelmahan on se, että
kysymykset on aina sitä lillukan vartta. Tavallaan sitä voisi olla tyytyväinen vasta, kun on sitä valtavirtaa. Ja sitten kun niistä ei koskaan tule sitä valtavirtaa, kun vammaiset Ja on, siinä on haastetta vammaiset on niin kilttejä. Hei, vielä yksi kysymys. Kuuluuko sitten tulevaisuuden suunnitelmiin perhe? Siis jos nyt on niin taikasauva, sehän riippuu tietysti naisesta tai miehestä, mutta mä tarkoitan, niin kuin, että ajatteletko, niin kuin, että se kuuluu? Joo, siis nämä on niin kuin hirveän näistä lähteä, että lähtökohtaisesti musta olisi kiva, että tässäkin suhteessa tehtäisiin tavallaan autonomisia valintoja samalla tavalla kaikki muutkin, mutta periaatteessa... Mitä niin se tarkoittaa? No sillä lailla, että olisi yhtä hyväksyttyä tavallaan perustaa perheitä, elää avoliitossa, olla perustamatta perheitä, vaan tavallaan tehtäisiin niitä valintoja ihan samalla tavalla kuin kaikki Mitä on muut. kyse, mitä sinä? Mä en ole vielä päättänyt. Tai mä en, Sä et ole vannoutunut poikamies vielä. en, mutta mä en toisaalta en haluaisi, tavallaan olen niin kuin, en haluaisi lapsia. Mä en itse ole lasten. Mä oon sitä mieltä, että vammaisten pitäisi hankkia enemmän, mutta mä oon antanut sen niin kuin muiden tehtäväksi. Mä oon sitä mieltä, että mä teen näitä muut hankkikoon lapsia. Mä olen sitä mieltä, että vammaisten pitää hankkia lapsia, mutta mä oon itse vetäytynyt vastuusta. Voin kyllä avustaa siinä sitten. Okei, kiitoksia Tuomas. Ja kiitoksia katsojat. Kiitos.